Jaha, huomenta päivää. Jatketaanpas Meri sun vikallista hommia. Renkaat hän kehotti pirullaset vaihtamaan. Huonot kuulemma jo on. On ne vähän huonot kyllä. Kyllä insinööri tietää. Mä sitä kun on niin nuuka kuin yksi helvetti, niin ei sitä raskis uusia ostaa kyllä. Se on kuitenkin niin, vaikka jotain halavintakin ottaa RX, LX Motionia tai Rataria, niin 500, niin se sutkahtaa hyvästikin mennä renkaisiin. Vaan eipä mitään. Kilahti puhelimen viesti. Ihan niinku ohittamaton tarjous. Tarjousviesti. Liekö tuo joku virus ja huijaus, pyramidi huijaus, mutta pakko on lähteä kahtomaan kyllä nyt. Sattui sopivasti. Helekkarin sopivasti. Varmaan puhelin kuunnellut, että nyt on kumiongelmia, niin pistetäänpäs Kötkylälle kumiviestiä. Minäpä lähden hakemaan, niin katsotaan, miten sillä oli. Tai minä olen jo käynyt hakemassa. Tämä oli vaan vilimiä. Joo, katsotaanpas minkälaiset rattaat sitä löytyy. Ai, katsokepat. Katsokepat, italialaista laatua. Mille mikliat, millä makiat. Tää sarja ja ihan vielä laillisilla renkailla. Tämä on paras kaappa ikinä. Ne myö kokeillaan kävisikö ne siinä. Jossa Audissa ne on ehkä ollut, mutta käännäkö numerissun. Ja eikä siinä vielä kaikki. Kaapan pielisiäkin tuli, niin se kyllä ratkaisi ostoaktioni heti. Katsotaanko, mitä löytyy. Mikähän se siellä nököttää? Mikähän se on siellä? Herra isä, Husqvarna. Tuolla ei sahho edes jalakkaansa, kun ei ole terve. Onko mulla Husqvarna nykyään? No minä nykyään hyvää metsori kyllä, on Husqvarnakin. No joo, ruvetaanpas kokeilemaan, kävisikö nuo valssit paikalla ja. Siitäpähän se selviää. Oli halavat. Pitää sanoa, että oli halavat. Ois Oli halavat. Ja tähän väliin oikein hyvää äitiinpäivää kaikille äitteille ja mummuille ja äiti-immeisille yleensäkin. Ja Miska ja Mirkku, paljon onnea perheen lisäyksestä. No siinä on onnitteluja tälle videolle. Ja, mitäpä muuta. Joku oli mielessä muukin, mutta ei siitä se enempää. Ei kun ruvetaan rengashomma. Siellä odottaa. Niin sehän piti sanoa, että tilillä on kanava ja katon vilimi. Jäsenesi sopi liittyä. Ei ole pakko. Ei ole toki pakko kahtoakaan. Mutta ruvetaanpa kahtomaan. Joo, tärrätetäänpäs tuosta rengas irti ja yleensä se etunen on se riittisi juttu, että taaksehan monesti kävi mikä vaan äessähän tullaan kaiken maailman iskaria ja kynkkejä ja jynkytystä vastaan, niin Mercedes-Benz lukkoo tuolla. Irrotetaan kumi. Virtako meillä loppu? Onko meillä virta näin vähän? Mikä tässä? Niin pitää maalata tuohon ja keskireikähän se on kanssa semmonen riittinen ja toki pultin pittuuet sitten myös ja onhan siinä kaikkea semmoista juttua, mutta ei aata kun teistata. Vaan menkö rahat Kankkulan kaivoon, sekin on mahdollista. No joo, siinäpä nää ois valssit. Onhan nuo ehkä vähän semmoset tyylikkämät. Nämä on vähän tämmöiset, no en minä tiedä, meistä kukaankin tykkää. Mutta tyylikkyys ei oo minun toinen nimi. Katsotaanpas mitenkä se tulisi
Kyllähän sitä pultti tulloo ihan nätisti läpi. Eikä ole liian pitkätkään. Keskireikähän näissä on iso. Siellä on jotti tuommoiset saatana kilipukat. Minkäslaiset, mitä näistä lukkoo oikein? Katsottamas miten mä sanon. Italy. Ne on Italy. Spider-Mallin vanteet. Spider-Manin vanhat varmaan. Se, että meidän puoltuu molemmat. No taitaa olla... No 8 tuumaa. No eihän se iso ero. Jako on sama. ET on 4C. Paljonkos näissä? ET. Phone home. Näissä lukko tän not original. Joo. ET 4. 8. Eiku mikä? 8. No se on aika lailla sama. Keskireikä näyttää vaan että tuo liian pien kyllä tuo kiekura. No kokeilenpa tuo tällätä. Kokeiltaanpas tuota pirruuttaan siellä. Painaa, en oo kevyt metallia kyllä. Ei mene. Joo. Eli sovitusrengas on liian pieni. Onko Mersussa 66,6 vai mitä saatanallista se nyt olikaan tuo keskireikä. Joo, eli tuo pitäisi tonkien ja jollain tappua pois. Mitenkö se lähtee? Se on siellä. Tuo jotain saatana kulttokolle vai mitään. Onpa tiukka. Se oli jotain metallimartti. Marttina aito kultasaatan. Hapeettuna kiinni. No ei ollut muovi. Mutta sitten meidän pitäisi löytää tilalle siihen kääpäsen. Kun iso tuo on sitten varmaan nyt tuonne valssiin nyt. Kokeillaan. Siinä saattaa olla 70 tuo. 70 tuo reikä, niin on se mukavampi, että se olisi kääpänä, eikä olisi yhtä väljännäpää. Vähänhän se väljä on. Mutta sehän sopisi sinne kuitenkin. Eikä taitais ottaa kiinni mihinkään. No joo, mulla on tuossa tommoset muoviset Mersun kääpäset ja taitais kääpästä perkele tuonnekin. Haiokon. Haiokon mä ennen kuin mä paikalleen suon. Mä näinhän sinä nyt paikalleen. Mikä sinä oikein on? Mikä nää oikein on? Eipä se perhana nuo kääkkäsi. Näissähän olisi tämmönen viiste. Mikä menisi tuo sinne viisteeseen. Mutta näissä se on suora. Sinne on vaan sitten sorvattu tuommoinen tasainen tasainen niin kuin näissä. Eipä kää. Tuo on pieni. Onko meillä työntömitto jos? Työntömitto, tuo on työntömitto.
Eihän se käännä, eihän se käännä. Perkele. 72 on tuo. Ulko. Tuu. Voi. Paljonko tässä on sisään? 56. Tuo olisi Mersun kääpänen, mutta ei oo hyvä. Jääpä sillä kantamaan tuo. Ei mene tuota vastakkain sitten tuo pinta tuonne levyyn kanssa. Ei oo hyvä. Keskittäisikö se ihan pultilla pelkästään? En minä muista, että ennenkään nyt olisi keskireijät pitänyt ihan just kouhilla olla. Niin, me voitaisiin testata. Sitten kun löytää tuohon kääpäset, niin katsotaan sitten. No joo, kylläpä se siihen toki tällättyy ihan hyvästi. Minä kokeilen ilman noita soviterenkaita. Jos se tärryyttää, niin pitää sitten hommata siihen. Mitä siinä on? 2,5 milliä puolellaako siinä nyt olisi väljyyttä. Onko se keskireikä? Onko se niin tärkeä? En minä tiedä. Vaikka sinulla pultillahan se sen keskittää sinne kyllä, että kanulla kartiopulteilla. Onko keskireikä voi, että asentaessahan on toki hyvä, että se on kääpäinen, niin se männee kohille, mutta mitä nyt muistellaan historiata, niin onhan niitä aika väljiäkin reikiä ollut. Vanteessa siis. Kyllähän se kun nätisti kiristää sen siihen, niin siihenhän se sen kyllä keskittää. Ei paakase koneella ihan älyttömänä. Ensimmäistä pulttia juntturia. Pyörimään sopii hyvästi, ei sen puolelle mitään. Näin minä tiedän, minä momenttinen väjää ja ristiin nätisti kiristys ja. Eiköhän se mene siinä. Jos tärryyttä, niin sitten hommaa siihen nuo. Siihen pitää olla tämmöiset alumiiniset, ilman sitä lippalämpärettä olevat. Semmoset oltava. Toki tuotakin kun Miracle olisi isommasta reikkeä, niin siinähän se tulisi. Tai ei myy ehkä semmoista. Mitä mieltä oot sinä? Keskittääkö se tuo keskireikä vanteen sinne kohdalle vai keskittääkö se pääasiassa nuo pultit ja niitä ne kartiot? Kun ajatellaan, niin ennenhän oli, jotta aatojahan on, eihän niissä ollut sitä keskiötä ollenkaan. Pultilla vaan kiinni. Toki jossain raskaassa kalustossa on varmaan eri asia, mutta näin tämmöisissä henkilöaattoissa. Niin uskoisin, että se keskityksen tekee ne pultit ja ne se kantaa sen, sen painon siellä. Tavan, että levyä vastenhan se tulloo. Niin. No en tiedä. Pitää testiaju tehdä, jos tärryyttää, niin sitten on huonoja. Hommataan sitten keskitysrenkata sinne. Joo. On pitää takainen kokeilla kanssa, että sopiiko ne takana olemaan. No sinnehän se män kyllä se
ihan hyvästi. No, pitää laittaa nämä kaikki paikalla ja käydä koeajulla, että minkälainen jynkytysjuna tästä tuli nyt oikein. On pinto, perkele, varmaan 5 milliä tulla pinta. Ui. Chambiro. Eessä on Nokia, että takana on GT Radial Chambirot. No siinäpä ne nyt valssit on paikalla. Sinnehän on ihan nasevasti istahti eteen. Ei sen kummosempaa. Pitää käydä koeaju tekkejä. Kahtoo, että mitenkä ne pysyy paikalla. Pitää siihen hommata ne soviterenkaat kyllä, mutta ei ole nyt tähän hättään niitä. Joo, jätämäs Mersu pellolla ja käydään sen verran koeajuutta käydään tankkoomassa. Katsotaan että miltä tärinä tuntuu ja näyttää. Ihan hyvin se sopii pyörimättä, ei sen puolelle mitään. Nyt se keskireikä vähän nyt oli erinäköinen mitään pitäis olla. Kai se Jaska älys juosta pakkeen. Tuo on mukaan. Siinähän ne taittaa pysyä paikalla. No ei, kai te sen rumeimmat on mitään. Mitä jottiin muutti. No ehkä nuo mitkä sinne oli, niin on omaan silmän miellyttävämmät, mutta nyt siinä on tuommoiset. Eikä se haittaa. Katsotaan joskus. Nytpähän on vararenkas, yhden voi viskata konttiin. Se hyvähän tuossa nyt. Joo, minäpä lähden tankilla käymään ja kahtomaan, että mitenkä ne nylpyttää. No joo, eipä tuo tärrytä sen kummasemmin. Sen kummasemmin kuin ennenkin. No ehkä pikkuinen semmonen tärnyytys on jossain renkaassa, mutta pitää ne sovitehologit siihen tänne renkaat hommata ja laitella ne paikalla ja kattoo sitten. Toki eihän nämä uuden karheet renkaat oo, että taisi vuodelta 18 ja 17 yksi olla, niin mutta vanhahan tuo Aatokki. Kyllä se tästä vielä. Hyvä tulla. Joo, eikä rattia ei kyllä tärrytä yhtä ja rattikin on ihan keskellä. Joku on huolissaan, että piellemmä se minun rajoitangon pian vaihtokin, mutta ratti on keskellä ja eikä vetele mihinkään suuntaan ja suoraan mennä, niin silloinhan se on ihan hyvä. Joo, no vanteet pysyy matkassa mukana. Kävin ihan ohi ja joutin tätä 100 paakuttamassa. Ei siinä sen kummasempaa. Ihan hyvän näköisethän nuo. Ettei sopina keskiö nuo rinkulat paikalle. Tosille nyt ei oo väliä. Ilma näkyy pysyvä ja pultitti oli kiinni ja kaikki on hyvästi. Joo. Mun pitää tosiaan sovita renkaat siihen kuitenkin niin laittaa. On ne helpompi asento paikalleen, niin renkaat ja ehkä niissä keskityksessä niin pien apu on sitten. Vai eihän niinku ennen vanhaankaan, niin keskireijistä puhuttu milloinkaan mitään. Se sama mangelsihan sitä työnnettiin. Joka ikisen aatto, mihinkä voi jakoa kävi. Vaikka ei jakookaan ihan käynyt, niin kyllä niitä vängättiin paikalla ja hengissä olla. Toki olisihan se parempi, että se olisi just se kääpänen, mutta nyt ei ihan ollut. Laitetaan siihen ne rinkulat, niin sittenhän se on justiinsa.
itse asiassa tilasin niin siihen semmoiset muovirinkulat. Ilman sitä huulosta, niin kuin siihen pitää tuohon näköjään ollakin. Ne näkyy nuo olevan, mitkä oli ihan noita alkuperäiset Millan magiat näkyy olevan, mitkä siinä oli paikalla, ne alumiiniset kiekurat, että nuo on semmoiset. On niin kuin noissa, mitkä siinä paikalla oli, siinähän oli semmoinen koneistettu semmoinen huulos kyllä tuohon vanteeseen, että sinne käypi semmoiset normirinkulat, vaan näihinpä nyt ei käynytkään. Joo, eipä siinä, pitää lähteä kahvinkeittoja. Kohta Mersu lähtee kohti Kuopiota kuirruttamaan ja jospa siinä pysyy kaikki paikalla. Mutta eipä siinä kun hyvää äittinpäivä ja mitä päivää vaan itse kullekin. Palatta asiaan. On silumiini. On. Aiku hei.